Moi, mun nimi on Jasmine C. Tervetuloa mestoille. Täällä meillä on friendien kanssa siivouspileet. Täytyyhän kämpää olla prima kunnossa. Sekataan samalla kun kierrellä, että tulee puhasta. Tää on mun place, tila, jossa mä vietän kavereiden kanssa aikaa. Ja tässä on mun kaveri Edi, joka kuuraa lattiaa. Iltaisin mä aina luen pimeässä noita velhokirjoja. Tässä on yksi esimerkiksi. Tämä sain mun äidiltä lahjaksi. Täytyyhän joka opiskelija kämpässä olla tällainen. Eikö me sovittu, että sä pidät näitä sun leluja sun omassa huoneessa? Joo. Täällä Martsa puunaa pönttää latehääriä tai lattiakaivan kanssa. Näytäs nyt vielä, miten sen piti tehdä. Joo. Mä pesän ton pytykin joka viikko. Mitä mimmit kelaa, jolle pönttö kunnossa? Eikä kuumana, kun ei oo pytykas mitään ongelmia. Ai sä peset vai? Ja tässä on meitsin keittiö. Eihän se mikään prame oo, mut kun pitää paikat siistinä, niin ihan jees. Ja täällä hei mun kaveri, frendi Edi, kiilottaa mun liettä sokeripalalla. Tsiikatkaa, it's a miracle! Hei, vedätkö tän normirätilän loppuun? Joo, sit ihan rätillä vaan pyyhitään huolella. Kunnolla ja se on sitten siinä. Okei. Ja rasvasuodatin ei saa unohtaa, se löytyy täältä. Sitten se huuhdellaan näin. Ja sitten se pistetään kuivumaan. Okei. Ja sä duunaat jääkaappiin. Mikäs sen putsaamisessa on tärkeetä? No ekaks se, et sä heität ne pilaantuneet ruuat saman tien roskiin. Hei, mä jätän sut siivoa tätä jääkaappia. Tervetuloa tänne talon tärkeimpään osaan, mun vaatehuoneeseen. Mä voin täältä esitellä teille tällaisen ihanan satiinimekko. Hei, apua, mitä nyt tapahtuu? Onneksi mulla on aina tällaisia tilanteita varten taskulamppu. Ne on varmaan taas ne sulakkeet. Katsotaan.
Kiva kun kävitte kattoo hei meitsin kämpät. Ja nyt te voitte tästä lähteä ja samalla kun lähdette, niin viekää hei roskat mennessänne. Ja muistakaa lajitella. Tässä on sekajäte ja metalli. Ja täältäkin tulee hei vielä kartonkiin. Ja nyt te voitte mennä. Me jäädään järjestää näitä illan bileitä. Moi moi!